Joo. Lapsi mukaan töihin päivän jutskia tänään ollut aineettoman kulttuuriperinnön kestävän kehityksen kompassin tekeminen lapsiystävälliseen muotoon lasten toimesta. Mitä kulttuuriperintöä, aineettoman kulttuuriperinnön juttua me käsittelemme? Joulua. Joulua. Ja mikä se oli se erityisesti? Joulupukin? Joulupukin tulaa. Okei, joulupukkivierailut. Selvä. Aloitetaanko me suoraan tästä, mikä tässä on? Joo. Miten luonto on mukana? Näkyykö se jollain tavalla joulupukin vierailussa? Joo, kun se tuo lahjoja joulupusen alle. Niin aivan, siinä on se kuusi. Joo. Onko ympäristöystävällistä? Mitä maksaa? Ei Onko mitään. Ilmaista? Ei maksaa niin. Mitään joulupukin tulo. Niin, mut lahjat maksaa? Joo, ja sitten, mut jos ei, se... ei ne maksa, kun jos joulupukki on ne itse tehnyt. Niin se on totta, aivan. Maksaa. Joo, sitten jos se on semmoinen tilauspukki, niin sit se ehkä maksaa. Sitten ehkä sille pukillekin pitää maksaa jotain. Ehkä ei. Mut jos se on oikea joulupukki, niin sitten ei tietysti. Sitten me testataan tällaista kirppua. Sama meininki. Lusiaperinne. Joo. Joo, okei. Okay. Viisi. Ika, kone, vi. Kukka. Ne päät. Voiko tulla mukaan? Oliko siinä vielä, voiko kaikki tulla mukaan? Voiko tulla mukaan? Aha. Joo ja ei. Joo ja ei. Koska kuka tahansa voi osallistua siihen tavallaan niin kuin katsojana, mutta sittenhän Lucia yleensä valitaan. Eli siinä on vaan jotkut tietyt, jotka siihen pääsee mukaan. Ja ne, jotka on ehdokkaita, niin ne pääsee tärnoiksi, vai mikä se nyt on? Niin siis, niin, tai joksi kuin Shan Gossiksi. Niin, jos on mies. Mm. Joo, mutta periaatteessa siinä ei ehkä kaikki pääse mukaan, koska siinä on se, että vaan joku voi olla se Lucia. Mutta siihen perinteeseen kaikki voi kuitenkin osallistua katsojina. Mutta niin se on myös niinku poissulkeva. Otetaan siellä kaksi. Okei, no otetaan vielä vaikka neljä.